Euroopan unionissa kaikki ihmiset ovat tasa-arvoisia. Kaikki naiset ja miehet ovat yhtä arvokkaita. Naisilla ja miehillä on samat oikeudet. Euroopassa laki takaa kaikille samat oikeudet. Mitä se tarkoittaa? Jokainen saa itse tehdä päätöksiä. Kaikki naiset ja miehet, jotka ovat täyttäneet 18 vuotta, saavat tehdä omia valintoja ja päätöksiä, jotka vaikuttavat oman elämän kulkuun. Oikeus valita tarkoittaa myös sitä, että naiset ja miehet ovat itse vastuussa omista teoistaan. Jokainen saa matkustaa, toimia ja liikkua yksin. Jokainen saa opiskella, valita ammatin ja tehdä työtä. Jokainen saa itse päättää opiskelusta ja ammatin valitsemisesta. Kaikki naiset ja miehet voivat opiskella peruskoulussa, ammatillisessa koulussa sekä korkeakouluissa. Uskonto on jokaisen henkilökohtainen asia. Euroopassa on uskonnonvapaus ja siksi jokainen saa elää oman elämänkatsomuksensa mukaan, harjoittaa uskontoa tai elää ilman uskontoa. Jokainen voi osallistua yhteiskunnan toimintaan. Jokainen nainen ja mies voi liittyä poliittiseen puolueeseen. Jokaisella naisella ja miehellä on mahdollisuus vaikuttaa päätöksiin, joita yhteiskunnassa tehdään. Jokainen saa valita itse omat harrastukset. Jokainen nainen ja mies sekä jokainen tyttö ja poika saa harrastaa urheilua ja taidetta. Jokaisella on vapaus valita oma puoliso. Jokaisella on vapaus valita oma mies tai vaimo. Jokainen nainen ja mies voi mennä naimisiin, kun on täyttänyt 18 vuotta. Jokainen nainen ja mies saa itse valita, kenen kanssa perustaa perheen. Ketään ei saa pakottaa avioliittoon. Jokainen nainen ja mies saa itse valita, haluaako avioliittoon. Jokainen voi myös elää naimattomana. Jokainen nainen tai mies voi elää yksin tai toisen kanssa ilman avioliittoa. Jokainen on vastuussa omista teoista ja valinnoista. Jokainen nainen ja mies saa valita ja päättää itse. Jokainen saa itse päättää, millaisia vaatteita käyttää. Jokainen saa itse päättää omasta kehosta. Kukaan ei saa loukata tätä oikeutta. Ketään ei saa kohdella huonosti. Ketään naista tai miestä ei saa pahoinpidellä. Kukaan nainen tai mies ei saa myöskään pahoinpidellä lapsia. Pahoinpitely ei ole kasvatuskeino. Pahoinpitely ja väkivalta on laitonta ja siitä tulee tekijälle rangaistus.